Ja nyt yhdistin potentiometrin, jonka olin tehnyt aiemmin, tähän samaan Arduinoon ja sain tällaisen toiminnon. Ohjelmallisesti tämä näyttää tältä. Alussa mitään ei ole muutettu, mutta tällä rivillä kerrotaan, että tämä servokulma, se on se lukema, mitä luetaan potentiometrin pinnistä 2, mutta jaetaan se 10. Se lukemahan oli 1000 saakka, mutta servo ymmärtää vain lukemia 180, joten tämä on, tässä käytetään nyt puolet siitä servon kulmasta. Ja kun kulma on kerrottu, niin se kerrotaan myöskin servolle. Eli ohjelma on käynnissä ja pystyn liikuttamaan servoa tällä tavalla.